Moi, mä oon Laura ja Elsa. Moi. Ei vielä. Stop. Näin. Mä aloitetaan videot tästä. Mitä on ruokana, äiti? Äiti, limsapullo tippu. Toi on isoveli. Ruokana on tänään Popcornia. Joo, popcornia. Mitäs isosisko ja toinen isosisko siellä on? Joo, noin. Ottaa ja sitten se vaan... Nyt pidetään. Sano N. N-Y-T. Nyt. Tää on hyvä musa. A. Sami. Saa. Näin. Miksi mä sammutin sen? En mä tiedä. No, isoveli voi tulla. Voi ei, mennään pois. Mutta ei vielä. Ei Kun se koputtaa, niin sit me mennään. Ouch! Laura, meidän pitää tehdä tää uudelleen. Miksi? Siksi. Kun Petsup-videosta ei ikinä puhuta mitään, eihän. Puhutaan. Puhutaanko? Puhutaan. Okei. Mistä tässä alusta? Ei kun se on vielä videossa. Niin mä kuvan. Varo, älä tipu. Joo, kyllä. Sä näyttelet. Okei. Haluatko sä? Kyllä. Ei, miksi te kohta? Hä? Mä en oo painanut. Tyhmä. Mitä? Tänne. Pik. Antiks. Tuu tänne. Tulen. A-Y-K-K-D. Sami. Mitä siellä tapahtuu? Hä? Ups. No. Bye. Mitä ne tekee, iskä? En mä tiedä. Kiss you. Happy kiss you. Älä paina. No. Pik. Ota. Hei, mä teen tätä. Nyt mä haluan toisen musiikin.
tin. Tin. Oh. Out. Oota. Tää on kiva. Mitä tapahtui? Sitten se potkasi sieltä. Ei. Nyt mä menin tänne. La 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 la. Monta vieressä oot tuossa kylpylässä? Aika kauan. Mä haluan olla kakaajan. Nyt. Joko nyt on ruoka? Ruoka-aika! Mun pitää, hei laita se valmiiksi niin mä tuon sitä, laita se ruokapöytä. Tää on hyvä musiikki. Mä sanon, kun stoppat. Älä vielä, mä sanon. Tää nyt meni tänne. Oh. Huomenta, isi. Huomenta, muru. Mitä on tässä näit? Kalkkunasta. En mä kyllä tiedä. Vai etkö tiedä? Okei. Musta tuli vaikka... Tytöt. Tytöt. Mitä? Miten tytöille menee? Hyvä. Okei, hei. Ja menen katso miten hylkeellä sujuu. Pupu, pois siitä matosta. Onko kiva leikkiä siellä? Onks kaikki kunnossa? Ei oo kaikki kunnossa. Me menen. Nyt ei ole nukkumapaikkaa, okei. Nyt ei kota. Tee sitä ruokapöytää. Mä laitan tän. Sinne vaan. Oho, käsi. Ruoka-aika! Jee, ruoka! Mitä syödään? Parkkommi. Nami. Kiitti. Ole hyvä. Me jatkaa musaa. Mitä? Se jatkaa... Anteeksi. Ei saittaa. Nyt mä menen syömään karkkeja. Joko et kukaan nähnyt, kun tää vaihtoi puolta. Kaveri, mä tuun sunkaan. Okei, moi kakamo. Moi. Moi. Onks teillä syötävää? Joo, totta kai on. Me tultiin jälkkärille. Okei. Avaa toi. Nami. Mä haluan jätskin. Mä otan ison jätskin. Mä otan tän. Näin. Tää on hyvä. Auki. Mene auki nyt. Oota. Ensin jäätelöt. Mä menen nyt sisälle. Kuka avasi mulle oven? Mä voin. Laita. Klik. Kiitti. Klikset. Men. Nyt joko alkaa koulupäivä. Ei vielä, kun nää menee nukkumaan. No nyt mä menen nukkumaan oikeesti. Miten siellä menee? Hyvä, mutta on isän siskon. Mitä joku nukkuu mun paikalla? Nyt heti pois.
menee juomaan nyt? Hihihihi. Jatka kylpemistä. Mä nukun oikeesti täällä. Aha. Sori kun en tiennyt. Mene vaikka katolle nukkumaan. Hei Veikkoseni, meppä nukkumaan nyt. Sitten tää kuulutti. Kaikki petsopit nukkumaan. Toistan kaikki petsopit nukkumaan. Okei. Mä nukun täällä. Tytöt, menkää sitäkin nukkumaan. Tytöt. Te yläkerran tytöt, menkääs nyt nukkumaan. Joo, kohta. Me hitaamme. Ja nyt Jouko toi isoveli kuunteli musaa ennen kuin se menee nukkumaan. Ja Oota, älä vielä. Oota. Joo, oota, mä en oo valmis vielä. Ja nyt. Hei, eiks toi tanssi? Mikko, siellä ääni. Nights, let's go crazy, crazy, crazy. Monta aika nytten? Nyt pitää oikeesti nukkua. Aina kun se herää, niin se tippuu. Aina! Ei kun kukaan ei tippu. Ekaksi herää toi isoveli, se soittaa herätysmusaa. Hei, pidä tätä kameraa, pidä tätä kameraa. Älä niin kovaa. Oota, pitä. Mistä on ääni? Nyt kaikki rupes heräilemään. Nukkumapaikka oli taas huono. Kyllä. Velaksi aika. Oh. Heights. Lelu. Huomenta, Perhonen. Perhonen, herätys. Mitä? Mene nukkumaan. Miksi? No jatka hommias. Mene vaikka sanomaan sille vahtijalle, että päivä on alkuus. Nyt! Herää! Se ei joko herännyt. Tää tuli tänne. Herätyskoira. Mitä? Joo, heräsin. Meillä on hienot lamputkin. Joku soitti ovikellon. Moi. Moikka. Saaks mä aamupalaa? Me siivotaan täällä. Sä voit... Joo. Sulla... Titit. Tää teki pilapimputuksen. Hei, pidä kameraa, mä käyn veskissä. Nyt on hyvä päivä herätä. Niin, nyt on hyvä päivä herätä.
Hei, vahti ja koira. Mitä? Oh. Taasko hommia? Kyllä. Okei, nyt mä tuun kylpylään. Let's go, crazy. Kohta se loppuu, voi ei. Voi ei, nyt se loppui. Eikä. No niin, laitetaanpas toinen video. Hei, tule se sieltä CD. Mä otan toisen. Mistäs? No, kuunnellaan sitten. Nyt mä vaihan biisin. Liian tylsä oli. Häh? Можно на компьютер? Сейчас. Pöytä taas tippui. Ei sun tyttöjen! No katsit sä, jos on hyvän. Mitä toikin on? Oikeesti mä löydän tätä nää musiikkia. Pitämään. Tuu! Minäpäs nyt lähdetään tuon päin. Tää on hyvä. Sellainen leikki mä voin pitää. Yes. Isoveli, No. saaks mäkin tanssia? Okei. Sattuko? Hyvä musiikki. Sitten se näki, että tää pupu oli nukahtanut. Nyt mennään kouluun ja kaikille. Ei kerrotaan, oota.
Mä laitan stoppiin. Oota, stop. Oota. Leikki. Se loppu. Ei loppunut. Me mennään kertomaan. Oota. La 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 la. Huhu. Mitäs on ruokana? Huijakkaa, nytpä väsyttää. Laita se musa. La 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 la. La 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 la. Nyt mennään, sisko. Joo, mä otan mun levon mukaan. Nyt on aika. Okei. Kuunnelkaa kaikki. Mulla on yksi hyvä biisi. Häh? Sä isänä tein sinua. Uhu! Tää on niin hyvä. Yeah! Uhu! Wow! Niin. Mutta isoveli voi tulla. I need to Sä kaaduit radion. Kenen lelu tää on? Mikä? Mun. Okei. Väsyittekö te? Joo. Mitä täällä tapahtuu? Tää oli lappi. Leikitään. Koulussa ei leikitä, vaan ulkona. Mut oppii. Kiltti. Okei, tää laulu ja sitten stoppaa. Jee. Tää on hyvä biisi mun mielestä. Se on niin hyvä biisi. Mä haluan uudestaan. Niin. Woo! Jee! Mä kurkin mun. Mä kurkin. Mäkin kurkin. Niitä loppui. Tää jatkuu vielä. Ei jatku. Tää laittaa joku toisen heti. Ja. Tää on niin hyvä biisi. Oota. Mitäs nyt tapahtuu? En mä tiedä. Nyt.
sinne luokkaan. Ei vielä opettaja. Me kuunnellaan näitä TV-biisi vielä. No hyvä on sitten. Yes. Mun ope on paras ope maailmassa. Niin on. Niin. Nyt vedetään. Kuka haluaa munkaa? Mä. Sä voitit. Uusiksi. Tää voitti sitten. Mä voittisin. Käsi pois eestä. Aika kivaa. Joo. Tosi. Hei kaverit, mitä te siellä teette? Me kuunnellaan, niin. Okei. Ettekö te nyt tanssimaan? Me painaa sitä. Mitä täällä on tapahtunut? Noin. Nyt heti tai mä otan kaikki mitä teillä on. Ei! Ei ope! Kyllä. He piirsit Ja kyllä. Piirsit sä tän? Mitä? Piirsit sä tämänkin kuvion? Siis mikään? Tämän valkoisen. Mitä sä sanot, jos mä piirsin? Niin mitä? Mitä? Mä en kyllä muista. No, leikitään. Nytten ja heti luokkaan. Missä luokka oli? Mä en muista enää. Kun on ollut se mama. Okei, nyt se on kaukana. Noin. Siellä on luokkaa. Teillä on kohta aresti. Se on jälki-istunto. Niin, jälki-istunto. Okei, ope. Saatko laittaa musaa? Ei saa. Tää vahingossa istui sen päälle sitten. Miksi musa tulee? Nää joku harjoitteli tota biisiä. Noin. Joi. Mun pitää ottaa näin. Elisabeth! Hei, kuinkakin Elisabeth? En mä tiedä. Noin. Täältä loppuu, niin... Ottakaa sit toisen videon. Heippa. Ja vielä täältä mä... Mä haluan laittaa biisin. Oota. Heippa. Mä olen Laura ja Elsa. Heippa! Ja tässä on meidän apulainen Elisabeth. No se ei ole auttanut meitä. Niin, mutta se on hyvä kissa kuitenkin. Joo. Heippa! Hei Tuu hei! mun viereen. Heippa! Heippa!